När man börjar klä de här stängerna på Åland, men i början på 1800-talet så finns till exempel Hammarlands stång redan på en karta. Så de har funnits ganska länge. De här lite större byarna, där reser vi en stång, ja. I äldre traditioner, så var traditionen att klä och resa en midsommarstång en typisk byased, där traktens ungdomar var huvudaktörer. Idag så har som vi här också i Sund. Ja nyt koetan ottaa saman suomen kielellä. Toivotan myös kaikki suomenkieliset tervetulleita tänne ja toivottavasti saatte viettää ihanan juhannuksen täällä meidän kanssa. Ahvenanmaan juhannussalko perinteen tarkka ikää ei varmuudella tiedetä, mutta vuonna 1800 nykyään kehikot tehdään useimmiten rautaputkesta, langasta tai puutikuista, jotka kuristellaan leikatulla tai viikatulla kreppi- tai silkkipapereilla sekä ilonvärisillä tupsuilla, ruseteilla ja nauhoilla. Nykyään koristeisiin käytetään usein myös kuitukangasta, joka säilyttää parempi sekä muotonsa että värinsä. Korkeimpana juhannussalossa on fektaukko, jonka pitkät littiät kädet heiluvat tuulessa. Tai siinä on, voi olla vaikka airon lapa. Aurinko symboloi elämää, ylläpitävää lämpöä, joka saa kaiken kasvamaan. Kukko tai kala symboloivat maanviljelyä ja kalastusta. Joku kulku ehkä, tai joo. Onhan siellä nyt tommosia värikkäitä. Niin, se on se ukko, mikä hakkaa. Mikä siellä on? Thank you.
Som traditionen bjuder så brukar vi hurra för stången. Den lever! Hipp hipp! Hurra! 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 Och efter det ska alla klämma i och sjunga ålänningens sång med hjärtans lust. Varsågoda! Yeah.
vårt svenska språk. Tala med malande stämma. Lysa vår väg som en flammande bok. Visa var vi är hemma. Visa var vi. Det är så.